Nyt vaan odottaa, että tuota... Makaronit kiehuu ja noita valmistuu ja tuosta se on makaroni ja päivälle, mikä lounas, mikä se on. Voi tänään kyllä käydä jossain kyllä tekemässä video jossain päin kaustista, mutta mä en kyllä yhtään tiedä, että missä. En kyllä yhtään keksi, että missä päin kävisi, mutta eiköhän tämä, että sä tuota... Tässä tuu jotain ideaa, kun on hirveän kaukana, mutta ei osaa kävi. Taimeksi peseytyy. Saa taas pitää. Tähän napestaa vielä, että tulee taas huomeenväri oikein oikeuksiinsa. Daimex on paras.